Hengitys muodostaa yhden pilatesharjoittelun kulmakivistä. Tehokkaalla oikein suunnatulla hengityksellä parannat keskittymistä liikkeisiin. Hengitämme nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Sisäänhengitys suunnataan kylkiin, sivulle ja selkäpuolelle. Näin rintakehän laajentuessa palle ja lihas pääsee työskentelemään tehokkaammin. Uloshengityksellä kylkikaaret laskeutuu ja pallea rentoutuu ylöspäin. Seuraavaksi lähdemme avaamaan kylkeä, kurota käsi ylös kohti kattoa ja saman puolen jalka poispäin. Liiku uloshengityksellä toiselle puolelle, hengitä sisään paikallaan kylkeen venytyksessä, tunne kuinka aukeaa, ja uloshengityksellä liiku toiselle puolelle. Koukista tukijalka, polvi menee jalkaterän päälle suoraan. Kurota kättä ja jalkaa poispäin toisistaan. Vapaa käsi voi tunnustella tosiaan tuossa kylkikaarella, kuinka se kylkikaari aukenee, kun hengitys menee sinne sivulle sisään. Hyvä, käy sitten nelinkontin asentoon. Tarkista alasenan lannerangan keskiasento. Työnnä lattiaa poispäin, hengitä paikallaan sisään ja ulos hengityksellä vie vastakkainen käsi jalka taakse, työnnä tukikädellä lattiaa poispäin. Sisäänhengitys laskeudu alas ja uloshengitys työnnä lattiaa poispäin, vie toinen puoli. Eli jalka kurottaa pituutta poispäin, käsi kiertyy ylös tukikäden työntäessä hartiakaareen pienen kierron. Haastavamman liikkeestä saat, kun seuraat katseella käden liikettä. Varmista, että kun nostat jalan taakse, niin puristat pakaran hyvin käyttöön, kurota jalkaan pituutta. Tunne kiertoliike ylävartalossa ja vastakkaisen suuntaan lantiossa.